viimeisin pizzahaastehan oli tää. Keksi oma pizzaresepti ja en niin tiedä, että missä mielentilassa menin sitten lupaamaan, että tulen koeponnistamaan tämän eniten laikkeen saanut pizzan. Ja niinhän siinä kävi, että kisan voittaja Mr. Tuomo on nyt saanut oman reseptinsä tähän niin kuin meikäläisen nenän eteen. Ja nyt mä aion valmistaa tämän ja syödä sen ilmeenkään värähtämättä. Meillä on pepperonia, habaneroa, punasipuli ja wasabia. Mä niin selätän. Tykkään, että siinä on tuudisti täytettä pohjilla. Salami. Arnold Schwarzeneggerin omassa puutarhassa kasvatettua salami. Laitetaan juustot. Laitetaan kivasti se sipuli siihen vähän päälle. Rupeaa nyt jo itkettämään. Pizza on käristetty uunissa. Nyt vielä laitetaan nämä kriittiset aineosat. Habanero ja wasabi. Määrästähän ei sinänsä reseptissä puhuttu mitään. Mutta pelataan nyt varman päälle ja laitetaan kaikki. Se on tyhjä. Rutkasti wasabia. Japanilaiset mestarit opettanut mulle, kuinka wasabia levitetään, niin se on tää spiraalimuodostelmassa. En tiedä Mr. Tuomo, että mikä oot miehiäs, mutta väittäisin, että nyt kun mä tätä pizzaa katson, niin itse et kyllä uskaltaisi tätä syödä. Mullahan tää ei ole mikään. Taitan sen tuosta. Itkettää ottaa toinen haukku. Mä oon niin liikuttunut, kun oli hyvä läpi. Mä oon aina sanonut, että mä en tykkää tulisesta ruuasta. Ja nyt löytyi kyllä sellainen pizza, mitä ei pysty syömään. Mutta väitän kyllä, että et Mr. Tuomo, et pysty säkään. Et uskalla kokeilla. Meidän häpeämään pöydän alle.